Ja tuota, kiitoslaulu on ihan, se ei ole ensimmäinen, mutta se on toinen yhteistyö, mikä tapahtui tämän OAS-kurssin ja sitten Timon tämmöiskurssin kanssa. Ja tuota, mikä se oli ensimmäinen? Se oli joku polo. Ei mitään hajoa. Timo on yleensä hyvää muisti, mutta nyt se taitaa kyllä juksota teitä. Se oli Klementti Kalle. Voi olla hyvin. Se oli. Ja tuota, kiitoslaulu on koostan tosi ihan hengellistä ohjelmistoa. Ja paljonkohan Konsta, se myy aikanaan aika paljon niitä äänilevyjä. Mun mielestä oli jotain 120 000 luokkaa. Et nykypäivänäkin se olisi aika kova saavutus. Ja nautti suurta kansansuosiota. Ja musta tuntuu, että niin kuin kaikissa kulttuurissa niin mennään vähän semmoista aaltoliikettä. Niin tässä oltiin vähän aikaa silleen, että oltiin vähän ihmeessä, että missä koko kansanmusiikki on. Mutta ainakin täältä sitä on löytynyt koko ajan. Niin, soitetaan teille kiitos laulu nyt kaikista näistä hienoista vuosista, mitä ollaan täällä Orivedellä saatu olla. Seuraava kappale. Kiitoksia.
tänne on tullut kokotiinsa joka vuosikymmen. Te olette olleet ihania ihmisiä olleet meille täällä ja tilat ovat olleet mahtavat ja me ollaan nautittu täällä ja lähdetään. Ilta myöskin tänne.